Terve. Miksu Salosta lähetti mulle heinänpuutarhan morukaskorpion kurkkuja. Kipukurkkuja lukee, niin kuin tuolla sitten on nimike. Hän on kyllä aikaisemminkin lähettänyt mulle tätä nakamoriskurkkuja, samasta heinänpuutarhan tuotetta, niin ne oli aika tulisia kuitenkin sillä, ja mä en ole tätä niin kuin tätä morukaskorpionia varmaan maistanut ikänä silinnäkään, kun mä nopeasti googlasin, niin tää on ehkä tulisilla ikään niin kuin sileistä paprikoista, mistä se olikin, ja vähintään 1,2 miljoonaa skoville, että voi olla, että on pikkasen tuhdimpaa, mitä se edellinen, mutta kiitoksia taas Miksulle kerran, ja ajattelkaa Miksun kanavaa, me ollaan aika paljon tehty syömishaasteita samoja, sillä on vähän kilpaa ja en mä spoilaa, mutta on Miksun nopea syömään, mutta että mä laitan tuonne kuvaukseen niin IMS-veloksin linkin, eli Miksun kanavan, niin voitte katsella. Tämä on sitten, se oli se nakamoritsi, se oli lasipurkissa, mutta tänne mä sitten peltipurkissa, onneksi mulla on isoja noita lasipurkkeja, että saa sitten, jos jää jotain, niin tämä on heinänpuutarha ja tässä on varmaan sitten kurkkua, vettä, etikkaa, sokeria, suolaa, siliä, luonnonmausteita, muun muassa sinapinsiemen, tilli, mustaa, erukanlehti. Ei sisällä keinotekoisia makeutusaineita. Joo. Tämä kuulostaa ihan hyvältä, varsinkin tuo musta erukanlehti. Mä oon joskus itse tehnyt näitä suolakurkkuja. Mä en muista mitä kaikkia lehtiä mä laitoin sinne, mutta tuli hyvää, mutta mä tein niitä varmaan kaksi ämpärillistä, noin ne kauan meillä kestänyt. Onneksi mulla on sitten tosiaan lasipurkkeja, kun näitä ei ole hyvä peltipurkissa säilyttää. Pinta näyttää jo semmoiselta, että en viitti paljon kallistaa. Tuossa on noita silejä ja sitten noita lehtiä. Katsotaan ihan tuosta, niin tää on ilmeisesti sitten sitä itteensä tää. Elikkä morukaskorpionia. Tai jos laittais sen tohon vielä ja maistais ihan pikkasen lientä. Oho. Otinpa varomattomasti, meni jotenkin niin kuin henkeen. Tämä on kyllä tasan potkua, täytyy sanoa. Siis hirveä yskän kohtaus tuli jo tuosta. Uskaltaako tätä maistaa ollenkaan sitten tätä? Niin. Mä pidin sitä nakamoritsiakin väkevänä. Jos ette ole katsonut sitä videoa, niin mä laitan tuonne kuvaukseen linkin. Siinä kanssa, missä Miksu lähetti mulle tätä nakamoritskurkkuja. Siis tää on oikeesti. Täytyy sanoa kyllä, että on potkua. Kyllä se heinänpuutarha osaa, vaikkei se varmaan edes tiedä siellä, että mä teen tästä videoa, ettei tää ole sillä lailla mikään niinku
maksettu mainospuhe, että tämä on ihan mun oma mielipide, että se on kyllä potkua ne osaa, mitä mä oon sieltä näitä pari purkillista saanut, niin ja tämä on tosiaan niin, tämä on ihan paljon tujumpaa kuin se nakamoris. Otetaanpas tuolta sitten. Kurkku. Ahaa, joo. Nää onkin siivuina. Joo, joo. Mä luulin, että nää on kokonaisia. En mä kyllä arvaa tuota paprikaa ihan äkkiä ottaa perään, mutta otetaan nyt tommonen paprika tuohon vielä ja katsotaan, että pystyykö äijä syömään. Tässä on kyllä herkkua sitten pitkäksi aikaa. Täytyy sanoa kyllä, että tuntuu vieläkin ihan hyvin. Maistetaan nyt näitä kurkkuja. Ei voi olla tuottakaan. Siis jos nää ei oo väkeviä, niin ei oo kyllä mikään. Siis ei voi olla tuottakaan. Pisti kyllä puhautaa. Ja tää on semmoista niinku silinpoltetta, että ei oo semmoista niinku esimerkiksi maailman tulisin tikkari, mikä oli 9 miljoonaa skoville. Mä laitan siitäkin linkin tonne kuvaukseen, jos et oo kattonut. Niin se oli niinku kapsiinilla sitten tehty se 9 miljoonaa siihen, että siinä ei ollut semmoista makua, mikä on niinku tässä, mikä on niinku luonnon sili. Ja sen oma maku, ettei mikään tehdas valmisteina. Joo, tehdäänpä semmonen juttu. Vähän nyt ollaan mamoja, niin pannaanpas tosta noin pari kurkkua toi sili tonne leivän väliin. Ai, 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 tätä on, siis tätä ei ole tän isompi pala, mutta mä jo hikoilen etukäteen. Katsotaas lievittääkö yhtään. Siis silmät alkaa vuotaa, nenä alkaa vuotaa. Kohta tulee varmaan jo hikkakin. Siinä on sitten se isoin pala. Hoho. Mä tosiaan harvoin puhalla, mutta siis ei auttanut toi leipäkä tossa mitään. Tuossa vaan niinku polte lisääntyy koko ajan. Tässä mulla on kyllä herkkua pitkäksi aikaa meidän. Tää ei oo semmoista ihan joka ihmisen syötävää. Täytyy olla vähän niinku tulisen ystävä.
Onneksi mulla on sen verran isoja lasipurkkeja, kun näitä ei saisikaan metallipurkkeissa mitään säilyttää jääkaapissa. Että... Tämäkin on ilmeisesti jääkaapitavara, ainakin kun tän on aukassu. Pikkasen tää nyt jo alkaa helpottaa, mutta... Siis tää on kyllä ihan meikäläiselle ainakin ihan huippua. Saatellaan, jos joutuisi silisyöntikilpailuja näitä niin last man standing systeemillä, niin mä luulen, että ei niitä kukaan ihan monta kappaletta söisi. Mutta ei mitään. Kiitos vielä kerran, miksi oli tosi pitkäkestoinen lähetys sillä, että noita ei ihan äkkiä kaikkia syötyä. Tämä tämmöinen video tällä kertaa ja kiitos kun katselitte ja kiitos tilaajille ja tilaa kanavani, jos et ole tilannut ja kiitos uusille jäsenille ja liity jäseniksi, jos haluat tukea mun kanavaa, ei ole pakko. Ja kavereille ja kommentoikaa nyt, jos olette itse maistanut näitä ja ei tässä sitten muuta taas tällä kertaa. Morjens!